Revotaan täällä, tästä aloitetaan teambuildit. Ja arvatkaas mikä on ekana vuorossa. Isänmaallisin joukkue koko pelissä. Tässä on NHL 16 HOTin normikorteista parhaimmat suomalaispelaajat. Laadittuna hyökkäyksen, puolustuksen ja maalivahdin edestä. Siis mä sanoin, että mä tulisin aloittamaan tosi simppelillä teambuildillä ja tää on just semmonen. Kyllä nyt tulee Suomi-logo ja Suomi-paidatkin sinne. Ja sitten muistakaa vielä tässä, että koska mä ostin noin joukkuetiedot, niin sen myötä saa tän yhden hopeapaketin ja sieltä tuli tämmöstä kamaa ihuu. Joten mä selitän sen periaatteen tässä, että miksi just sillä perusteella, kun mitä tässä nyt sitten onkaan, niin on valittu just nämä kyseiset suomalaispelaajat tähän joukkueeseen. Mikä on siis paras mahdollinen suomalaisista pelaajista peruskorteiltaan otettu joukku, eli ei mitään legendakortteja, ei mitään kureja tänne, eikä mitään erikoiskorttiversioita, vaan normi, kulta, hopea tai bronssikortit lasketaan. Ja tässä on Donskoin erityistapaus, eli siitä on erillinen hopea ja kultakortti, niin silloin saa valita sen kultakortin, sen yli sen hopeakortin, mutta muuten ei, muuten täysin peruskortteja on täällä näin. Ja miksi täällä on näitä hopeapelaajia hyökkäis, vaikka täällä olisi voinut valita kultapelaaja hyökkäjä, niin on se, että mikä on ensisijainen ja toissijainen ominaisuus sen suhteen, että keitä pelaajia tänne otettiin joidenkin toisten yli. Ja tässä on esiteltynä tää kokonaisuustaulukko, eli kaikista vasemmanpuolimaisessa sarakkeessa on HUT-kokonaisuus. Sen jälkeen sen oikealla puolella tulee HUTin ulkopuolinen kokonaisuus sille kyseiselle pelaajalle. Sitten tulee se nimi ja oikeassa laidassa on se normaali pelipaikka. Toi HUT-kokonaisuus on se ensisijainen ominaisuus. Eli sen perusteella katsotaan se, että kuka nyt oikeasti sitten niinku pääsee sinne, pääsee näihin tiimeihin. Tai no siis tässä tapauksessa tähän tiimiin. Muilla on sitten erilaiset kriteerit toisella teambildeillä, useimmilla niistä, että miten sinne tiimiin pääsee. Mutta tämän osalta niin toi HUTin ulkopuolinen kokonaisuus ja pelipaikka on niin toissijaisia ominaisuuksia. Sillä päätetään sitten se, että kummat pelaajat, niin kuin jos tulee HUT-kokonaisuudessa tasapeli, niin ketkä pääsee sinne edes päin. Ja kun Miettisellä ja Immosella on oikea pelipaikka, niin sitten katsottiin sitä HUTin ulkopuolista kokonaisuutta. Ja siinä ne pikkusen päihitti nämä Salomäet ja Armiat ja kumppanit. Sama pakkiosallakin tuo oli tuo Ville Koistinen, oli vielä 181, mutta siinäkin HUTin ulkopuolinen kokonaisuus määritti sitten sen, että kumpi pääsi sinne, ja sinnehän pääsi nämä NHL-pakit. Jotenka katsotaan, keitä tämä tiimi sitten loppujen lopuksi sisältää. Täällä on Mikke, täällä on Ysi, täällä on Leksa, täällä on Tuomo, täällä on 51, täällä on Sasha. Ja miksi tää on boostattuna, niin sen takia, että mulla oli tää untradeablena ja se oli boostattuna aikaisemmin, niin mä nyt käytän sitä tässä pelissä boostattuna, mutta siinä on sentään oikein joukko, vaikka pelipaikka onkin boostattuna. Sitten täällä on Jussin Jokinen, ei oo enää päällikköä tässä pelissä, ainakaan HUTin puolella, niin joudumme tyytyvään Jussiin. Sitten Jori Lehterä, Joonas Donskoi ja Lauri Korpikoski. Jarkko Immosen voi vielä ehkä niin kuin jotenkin ymmärtää, että miksi se voisi olla täällä, mutta Antti Miettistä en kyllä. Se on vaan sen takia, että tää jatka on viimeksi päivitetty johonkin NHL 13, niin se näkyy. Siis se oikeesti näkyy, että jostain HPK:sta puolipinnaa SM-liigatasolla, että olisi niinku Suomen parhaas maajoukkue. Mutta tää peli antaa, mikä se nyt sitten on antavinaan tässä, jotenkaan ei sitä se enempää. Pakistossa täältä löytyy ykköspari on vähän ylivoimana suhteessa muihin. Olli Määttä ja Vatasen Samppa. Hopea pakkipari menee tähän eteen, koska niillä on nähtävästi parempi kokonaisuus. Petteri Limpu ja Ville Pokka. Aika mielenkiintoista, mutta jälleen peli. Peli on mitä se on, kokonaisuudet on mitä ne on. Ja kolmosessa Jyrki Jokipakka ja Rasmus Ristolainen. Ja ainoa hyvä osapuoli, mitä tässä Suomessa niin kuin muihin maihin nähden voi sanoa, että se on todella eliittiä, on maalivahtipeli, kuten totuttua tapaan. Ja tässä kun kokonaisuudet oli tasan, HUTin ulkopuolinen kokonaisuus oli tasan, niin mä sain valita, että kumpaa peluttaa. Ja kun pikkasen katsoo, niin on siinä 5 senttiä pituuseroa rinteelle sen verran, että sitä kannattaa peluttaa tuossa pelissä. Vaikka itse asiassa Raskilla on pikkasen paremmat noi yhteenlasketut statsit tosta, kun nyt jos ite, ihan niinku ite laskette nuo. Mutta tää tiimi on itse asiassa yllättävän halpa, että just valtaosan tästä kahmii nää Peksi ja Raski täältä maalin suusta, kun nää on yhteensä siis 100 tonnia. Mut muu joukkue, niin
Ei niinkään. Tää koko muu pelaajamateriaali on vaan about 20 tonnia, jos noita niin koko kenttä pelaajista, siis 20 tonnia, siis tää on todella halpa tiimbildi, joku 120 tonnia yhteensä, niin jos siitä lähette, niin Suomen paras mahdollinen joukkue on todella helppo niinku kasata. Jos miettii esimerkiksi muita maita, joku Kanada, siinä on joku 3,5 milliä vai mitä siinä, huhhuh sentään, sitä en kyllä aio kasata, mutta muita maajoukkueita, saattaa olla mahdollista, että tulee tänne etenkin niitä vähän huonompia maita, jos niistä saa kokonaisen jengikehi. Ja sen lisäksi mä teen erilaisia semmosia sekote-maajoukkueita jollain tietyllä perusteella. Ja sitten tietysti ihan muitakin sitten, jotka ei liity sitten maajoukkue-teambildeihin tai maajoukkue-meidinkeihin ollenkaan. Mutta tää on tää tiimi ja siellä saa 81 kemia, vaikka sillä kemialla nyt ei oo väliä. Enkä mä aseta kapteenikortteja näille, koska no, otetaan sekin sitten yhdeksi säännöksi sieltä. Voisi tää vielä näyttää, että kun mä otan nyt näistä maajoukkueista, vaikka mä en näitä kaikkia maajoukkueita kuitenkaan teambuildeina tee, niin tässä on esimerkkitaulukko siitä, että jos näiden 12 hyökkäjän kokonaisuuden keskiarvo, niin kun niitä verrattaisi muistavan 12 parhaan hyökkäjän keskiarvoon, kun muistatte, että Barkov on siis 84 normisti, niin sitten huomaatte, että tässä menee nämä kokonaisuudetkin ihan kivasti. 464, 443, 333, 222. Ja pakistossa 45, 22, 11. Niin sama pakistollakin vertaus top 6 parasta pakkiin, niiden kokonaisuuden keskiarvo vertaa sitä muihin maihin. Ja top 2 maalivahtien keskiarvo vertaa sitä muihin maihin. Niin Suomen sijoitukset on seuraavanlaiset. Suomella on kuudenneksi paras hyökkäys kaikista lätkämaista tämän pelin mittakaavassa. Myös kuudenneksi paras puolustus kaikista maista pelin mittakaavassa. Ja kolmanneksi paras maalivahtipeli kaikista muista maista pelin mittakaavasta. Ja näin kun näitten kolmen hyökkäys, puolustus, maalivahtipeli keskiarvo otetaan samalta tapaan kuin jossain NHL 07, 8 tai 9 PS2 puolella, niin se keskiarvon mukaan niin Suomen maajoukkue on viidenneksi paras mahdollinen maajoukkue NHL 16. Se on Suomen todellinen taso. Muistakaa se, että tähän voisi vielä vetää yhteyden tuohon World Cup 2016, mikä sitten tullaan pelaamaan syksyllä Torontossa. Niin ainakin jos NHL 16 katsotaan, niin tämmöisellä joukkueella Suomi siis tulisi lähtemään niihin kisoihin. En tiedä kuinka todennäköisenä se kuitenkin tulee sitten loppupeleissä olemaan, mutta ennustaisi, että kuitenkin yli puolet tästä joukkueesta kuitenkin matkaa sinne Torontoon sitten syyskuussa. Ja näitä tulee näitä teambuildeja, jos näitä maajoukkueista tulee tekemään, niin mä tuun just katsomaan niitä ja rinnastain niitä sitten siihen tulevaan World Cupiin 2016, että mitä siellä sitten tuleekaan käymään. Mut todellakin tää on tässä ja palkka 58 miltsiä siinä. Se ei oo paha. Kanadalla taitaa mennä johonkin miljoonaa, jos sen tekis, mutta sitä siis en tuu tekemään, se on ihan liian kallis. Mulla ei oo kattoraja kuin about 600 tonnia sanoisin, ja se tulee vähenee tässä se kattoraja oletettavasti. Pitäis myydä moveja, et saisi lisää, enkä tiedä miten niitä sitä jaksaa myydä, mutta ideana on siis katsoa, että jos näitten parhaiden suomalaispelaajien välillä olisi jotain maagista kemiaa. Ja sillä maagisella kemialla siis tarkoitan sitä, että pystyykö tän tasoinen joukkue todella voittamaan ykkösdivarissa. Ja miltä tää joukkue tuntuu, että onko siinä suomalaisuudessa jotain semmoista taikaa? Vai onko nämä pelaajat sitten materiaalinsa vankeja? Tää on vaan 4 tähden tiimi loppujen lopuksi. Mä voin vielä näyttää nää erikoiskentällistä tässä ennen peliä, että nää erikoiskentällistä no siis on tehty jatkuvuuden periaatteen mukaisesti, niin kuin mä esittelin siinä Hutin joukkuerakennuksen ohjevideossa, mutta ei kuntokaavojen mukaisesti, eli siihen ei nyt ollut tässä tilanteessa aikaa, mutta eikö nää rankkarivetäjät ole mun mielestä hyvin? Olisitteko itse valinnut nää tämän paremmin? No mun mielestä ainakin 5 parasta rankkarivetäjää, mitä tästä tiimistä löytyy. Mutta siis Samuels on sitä aina ilmiselvää, että se nyt kuitenkin on siellä valmentajana. Se ei ole pelaaja, joten sitä ei lasketa. Että kyllä kaikki käyttää Samuelsia ja mä en sen suhteen anna tasoituksia muille. Tai sitten ei kannata antaa enemmän etulyöntiasemaa muille. Se voi myös muotoilla noin. Mutta mä lähden siis todellakin rankkerin ykkösdivaripeliin tälle joukkueelle ja saas nähdä, miten tulee käymään. Ja se löytää vastustaja ja katsotaan, mikä on vastustajan reaktio. No en mä tietenkään sitä tiedä, mutta täältä tulee. Se näyttää 90-90-93. Jihuu.
Ja todellakin se näyttää Barkovia paremmaksi pelaajaksi, kun siellä on kaikki statsit 99, mutta voisi käyttää sitä kulunutta fraasia, että ei yksi, ei sota yhtä miestä kaipaa silloin, onko toi on Jordan Staali, ei sota yhtä miestä kaipaa. Mutta sitten mä todellakin katoin kyllä Urheilulehden sivuilta semmoisen, mistä Ismo Lehkonen oli silleen, että paska puhetta. Mutta mä nyt käytän tätä fraasia, koska miksei. Silloin jotain ei, ihan sama mitä ei silloin. Meillä on isänmaalliset äijät täällä. Siksi tää homma tulee onnistuu. Oi oi, Leksa kuvissa. Vitsi, tää on kyllä niin hienoa pelata näillä. Tuomo, Junttilämäri. Noni, 99 boostattu parkko. Vitsi, tää on kyllä hyvä. On tää vähän epäreilu. Ei tää kerro todellisesta joukkueen tasosta. Muistakaa sitten, että jos siinä näkyy 90 ja 90 puolustukselle hyökkäyksen linja, niin ne ei sit oikeesti oo totta, koska siellä on se Barkovin hullut boostit sitä varten. Ei oo totta, Rassi. Miten sä pystyt laittamaan noin huonon syötön? Vähän ohi kiekosta. Nyt siihen keskelle vaan. Ai. Mutta Peksi on se. Eikö se ollut se kuuluisa muuri? Näinhän se meni. Vitsi, nää sosiaalisen median lempinimet on kyllä semmosia, että huuhuu, mutta sanotaan, että se on muuri. Ei se ole ehkä kuitenkaan mistään läpäisemättömästä aineesta tehty. Ui, kato ku pomppi. Täällä on jotain venäläisiä kutseeroveita siellä. No ei sehän nyt tolle voi ottaa kiekko. Ui, perus Suomi-peli 0-0 ekan erän jälkeen. Ootteko sitä samaa mieltä? Lindboom en nähnyt kertaakaan kentällä. Silki on 5-1. Tasasta vääntöä. Mutta eikö se ollut niin, että suomalaisen sisulhan sieltä nousee aina? Mutta ei se aina se ei riitä, vaikka kuin koittaa. Saas nähdä riittääks tänään. On kyllä tiukka peli. Oltiin kyllä alussa ihan hereillä, mutta ne pienet asiat, niin niitä ei vaan onnistuttu sitten kääntää, niinkö? Pysi on dominoiva. Ui, mikä karvaus. No joo, toi on kyllä nyt vähän epistä, että tolleen pääsee sieltä tyypit tulemaan. Ja sitten tulee... Ui, melkein tuli PM. Hieno PM. Ui, melkein tuli, ei ollut edes PM tulossa tosta kyllä. Oi, tehokas mailannosto pelipäivityksen jälkeen. Miten mahdollista? Pomppi, inhottavasti. Tää ei kyllä saa päättyä PM. Oi, nyt tähän veivi ilman veivi. Ja siellä on tää 99 Barkovi kyllä vähän epistä täällä, mutta ei se mitään. Ei kyllä jätkä varmana kuvitellut, että Barkko voisi noin nopea, mutta sieltä tulee herran vastaus. Onks tää taas se Suomen pelimeininki, että maalin jälkeinen vaihto? Antti on nopee. Vitsi, mikä lörtsy. Oi, melkein tuli PM. Oli tulos hienokin PM. No mitä? Tuomari! Et saa jokista kiinni. Se on liian hyvä. Mutta kyllä se Suomi vaan johtaa jotenkin. Ei oo pelaajamateriaali niinku maailman parasta, mutta joukkuepelillä ja yhteishengellä aina. No ei nyt aina. Usein voisi sanoa, pystyy tämmöinen kansakunta voiton kairaamaan. Oi, jätkä päästi mut läpi. 2-0 alivoimalla. Jortsu Lehterä. Jumaleisoni. Ja sit ollaan jo tasakentällisin. Junttilämäri. No ei, se olisi ollut siniviivalta silloin. Juman kautta. 5-1. Ei oo totta. Ei PM-ää nytte. Suomeen vastaanhan ne ei PM-ii tehdä. Melkein Mikellä tyhjä maali, mutta ei se vaan mene, ja viimeinen kymppi käynnissä. Antti. Korpikoskiko sieltä tulee? Ja sieltä tulee nelosketjun Antti Miettinen iskee maaliin. Sieltä se santapaperiosasto iskee. Ja Jussi Joki, nyt se hyökkää täysillä päälle. Ja melkein oli neljäs maali jäällä. Kyllä nyt Suomi on alkamassa tehdä sitä kuuluisaa Snellmanin leikkelettä tästäkin joukkueesta. Ja nyt se momentum, sen tuntee. Sen tuntee siten, että joku Donskoikin saa pokettua kiekon irti. Nyt
kyllä vähän heikohkoa pelaamista omassa päässä ja tästä voi tulla vielä tiukka loppu. Tai niinku Saukko-aksentilla. Tästä voi tulla vielä tiukka loppu. Varkov, et saa kiinni. Vitsi, tää 99 Varkov on kyllä ihan biisti, mutta kyllä nyt pakko sanoa, että olisi tää voitto varmaan tullut muutenkin, mutta kyllä tuo autto ihan hirveesti, että Suomellakin on tämmöinen yksi ihmeäjä siellä lämärisyöttömaalla. No ei. Viimeinen minuutti, 4-1 on taululla. Tässä vähän taas tähän ykkösdivari pelaamiseen sinällänsä mennä. No niin, nyt ollaan taas niin kuin minä puhun täällä, mutta siltä pohjalta, että jätkä teki 2 maalia mua vastaan ja molemmat niin kuin käytännössä mun omasta virheestä omalla maalivahdilla. Älkää syöttäkö sitä kiekkoa, sanon teillekin tässä nyt sitten. Sen takia näistä peleistä tulee näitä ihmeellisen tiukkoja, kun tulee näitä kummallisia virheitä, mutta sitten on tää rannenlaakauksen tarkkuus oli taas kyllä. Ei tullu, oli peli aika päättynyt. 4-1, Suomi voittaa. En nyt voi tähän mitään 95 MM-selustuksia vetää, koska se ei sovi. Tämä on NHL 16 Putin ykkösdivaria. Ja kiviä roikkuu. Niin se vaan on, että Antti Miettinen on kaikesta huolimatta kakkostähti. Hiljainen hetki sen kunniaksi. Mutta kyllähän se niin on, että ei Suomella voi hävitä. Ei miten. Siis kyllä nyt jos suomalainen pelaa pelkästään suomalaisilla, niin eihän siitä voi tulla kuin torijuhlat. Eiks niin? Tää oli NHL 16 ensimmäinen tämmönen virallinen teambuildi, mikä niinku kuuluu tähän teambuildihommelukseen, mutta mullahan on sitä teambuildirakennusta nyt periaatteessa sitten ollut tossa koko matka mestaruuteen sarjan ajan, ja sit mulla oli se 30 tonnin joukkuerakennusta, se oli ensimmäinen, sanotaan nyt sitten, tää on vasta niinku toinen, joka löytää tiensä sinne teambuildit soittolista. Katotte sieltä soittolistan, siellä on teambuildit. Mut näin se vaan päättyi, ja kyllä Suomi on rautaa, ja Suomi voitti. Ja Suomi voittaa jatkossakin. Näkemiin täältä erää ja jihuu, se oli siinä.